Kaikki alkoi pelkästä kokeilusta. Mutta kerran kun kokeilee, ei ole enää paluuta. Olin kuullut ihmisten puhuvan niistä, mutta en koskaan uskonut heitä. Luulin aina, että pärjäisin ilman, mutta ilmeisesti olin väärässä. Kuulin kaverin olevan käyttäjä. Ensin nauroin hänelle, mutta sitten hän kertoi minulle hyödyt. Aloin kiinnostua. Aloin enemmänkin kuin kiinnostua. Halusin nähdä, halusin tuntea niiden vaikutukset kehossani. Muutaman päivän miettimisen jälkeen pyysin kaverini tekemään listan hyödyllisistä aineista. Lista oli melkoinen. Rohkenin itsekin kokeilla. Mutta en ole katunut päivääkään.